Ja erittäin hyvää päivää kaikille pitkästä aikaa. Minä olen Jacob edelleen. Nimi ei ole muuttunut. Ja erittäin hyvää päivää kaikille pitkästä aikaa. Minä olen Jacob edelleen, vaikka pitkään aikaan en ole videoita tehnytkään. Eli tästä olisi tarkoitus tulla tämmönen pieni tiedotteluvideo ja ensimmäistä kertaa näin vlogin parissa. Eli tää nyt tuntuu vähän oudolta, älkää ihmetelkö, kun mä en katso koko ajan tuota kameraa, koska en ole todellakaan tottunut tuohon, mutta ensinnäkin tietenkin hyvät joulut kaikille katsojille sinne nyt kun joulun aika on. Siellähän lunta nätisti sataa, ihan jouluinen tunnelma on tuolla ulkona ja no vaikka ei lunta sataisikaan ja vaikka vettä tulisi taivaan täydeltä, niin älkää antako sen pilata teidän joulufiilistä, niin kyllä se joulu sieltä kaikista huolimatta tulee. Ja kiitoksia myös kaikille uusille subbaajille, joita on tullut mukavasti siitä huolimatta, vaikka sisältöä nyt ei ole tullut pitkään aikaan. Mutta siitä itse aiheeseen, eli tuossa eilissä päivänä loppui vihdoin työt, jotka alkoi tuossa toukokuun alussa ja on koko vuoden jatkunut. Ja kuten osa varmaan tiedättekin, niin kun kerroin joskus, niin kyseessähän oli tämmöinen yötyö ja periaatteessa se pitäisi olla ihanneellinen tähän videoiden tekoon ja tämmöiseen, että päivät on niin kuin aikaa tehdä mitä ikinä huvittaa, mutta jotenkin se niin kuin, kai se nyt tavallaan söi energiaa pois se, että yöllä piti aina herätä tai välillä en edes nukkunut ennen töitä. Mutta joka tapauksessa nyt työt loppui ja nyt on uutta intoa tehdä videoita taas pitkästä aikaa teille sinne YouTuben puolelle. Mutta siitä päästäänkin näppärästi seuraavaan aiheeseen, eli sitten vähän tavallaan huonompiin uutisiin ehkäpä. Eli minulla tosiaan on vain pari viikkoa silti aikaa ennen kuin astun tuonne asepalvelukseen Suomen puolustusvoimiin. Eli siellä nyt vähintään sen 6 kuukautta sitten vierähtää. Ja suunnitelmissa nyt on, että mä nyt tässä parin viikon loman aikana sen lisäksi, että koitan ottaa vähän rennommin, niin tekisin mahdollisimman paljon tuonne kiintolevylle ja uppaisin jopa tuonne YouTubeen jo valmiiksi. Ja sitten esimerkiksi kerran viikossa julkaisisin niitä, koska mä tiedän jo nyt, että sitten intin aikana ei silloin kun vapaille lomille pääsee, niin luultavasti ole mitään tajuttoman suurta intoa kumminkaan kuvata, koska. No, kyllä te varmaan sen ymmärrätte. Elikkä nyt yritän kuvata mahdollisimman paljon talteen ja tietysti silloin tällöin ehkä sitten lomilla lisää, mutta sen takia niin kovin usein nyt ei videoita tule, vaikka mä niitä nyt nauhoittelisinkin. Mitäs muuta minun piti tiedotella? Kanavalle on tulossa samalla myös sisältöön koskien aika iso muutos, eli kuten varmaan huomaatte ja tiedättekin, niin aika paljon minun pelailuni ovat niin kuin tämmöisiä eri tavalla Minecraftiin liittyviä olleet, ja siihen on tulossa muutos niin päin, että kun aikaisemmin Minecraft on ollut lähinnä semmoinen pääpeli ja Minecraft-kanava tai mitä ikinä, niin nyt tästä on tulossa enemmän semmoinen yleinen pelailu tai Let's Play-kanava, ja sitä Minecraftia edelleen toki tulee, mä en sitä lopeta ja sitä tulee eri muodoissa, mutta tulen paljon aikaisempaa enemmän keskittymään myös muihin eri peleihin. Eli ihan ekana haluan saada loppuun nuo kesken olevat pelailut, ettei ne jää kesken. Siellä on siis toi Lego Lotteria, Orcs Must Die 1. Taitaa olla ainoat. Onkos mä aloitellut muuta? Jään tässä kumissa viettää. Koko ajan pitää jotain pyöritellä käsissä. Mutta teille, jotka suurin osa varmaan Minecraftin takia kumminkin tänne ovat tulleet ja jääneet aikoinaan, niin sitä tulee kyllä tosiaan edelleen, että
siitä ei tarvitse huolehtia, mutta sitä tulee vain vähemmän verrattuna muihin peleihin. No, sitten lyhyesti haluan kertoa, että on pieni semmoinen toinen projekti, jolle sitten tulee myöhemmin toinen kanava. Se liittyy musiikkiin ja se on suunnattu lähinnä sitten muille tubettajille, streamaajille ja kaikille tämmöisille, mutta siitä lisää sitten tuonnempana, eli en varmaan ennen Intiä ehdi sitä aloitella sitä projektia, mutta siitä kuulee sitten ensi kesänä varmaan luultavasti viimeistään, että en nyt viiti sitä sen enemmän hypetellä, että ei se mikään erikoinen ole, mutta kuitenkin toinen projekti ei liity tähän pelailuun mitenkään. Ja sitten viimeisenä vielä, että meikäläinen nyt päätti, vaikka ei tuon enemmän vielä tilaajia olekaan, mutta on silti erittäin paljon minulle, joka ei ole saanut mitään sisältöä teille aikaiseksi, mutta tein nyt tässä yhteydessä, kun tavallaan aloitin uudestaan, miten se nyt sanoisi, en mä nyt ole lopettanut missään vaiheessa, mutta kumminkin, niin tein nyt Facebook-sivun sekä aktivoiduin tuolla Twitterinkin puolella, ja tässä välipäivinä saattaa olla tulossa jonkinlaista striimiä, jos mä tällä minun Mokkulanetillä saan striimin pystyyn, on joskus sitä testailu ja kyllä se silloin toimii ihan hyvin, koska uploadia tästä löytyy ihan yllättävän paljon. Eli pysykää kuulolla, minua voi seurata myös Twitchin puolella, vaikka siellä ei vielä striimejä ole näkynytkään, ja kaikki tarvittavat linkit tonne sosiaaliseen mediaan ja muun minä lisään nyt jatkossa tonne kuvaukseen ja tähän videon loppuun myös. Ja siitä pääsee sitten kaikkiin tarvittaviin paikkoihin. Tulevaisuudessa sitten ehkä enemmänkin striimiä ensi kesän puolella ja muuta, jos tänne nyt saadaan aikaiseksi se valokuitu niin kuin tänne luvattiin. Eli tämmönen vähän erilainen spesiaalimpi tiedotteluvideo, nyt mä heivän tuon kumminkin tosta pois. Ja varsinaisesti tämän kummempaa jouluspesiaalia valitettavasti ei ole luvassa tälle joululle, mutta katsotaan saataisiko tällä kertaa vaikka uudelle vuodelle jonkinlainen tämmönen, niin kuin viime jouluna oli tämä näytelmä tai mikä ikinä, mutta kumminkin niin erittäin hyvät joulut vielä kerran kaikille ja kiitos kaikille, että olette jaksanut pysyä tilaajina, kiitos kaikille uusille tilaajille, kiitos kaikille katsojille ja toivottavasti saadaan taas kanavalle sisältöä tai saan, minustahan se on kiinni. Nähdään seuraavassa videossa, tai jos ei nyt nähdä tällä tavalla, niin ainakin kuullaan. Ja kuten eräällä suurella tubettajalla on tapana sanoa, näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.